Anna mennä! Anna mennä, anna mennä! Anna mennä, anna mennä! Hei. Hei. Mä olen Denzel Washington. Mikä sinun nimi on? Raimo Sirkiä. Raimo Sirkkiä. Oletko se oopperalaulaja? Ole. Aha. Niin. Mitä? Laske irti. Onko kätesi puristus aikamoinen? Olet varmaan Martti Tauvelan kanssa vääntänyt kättä. Olen ja hyvän tuntuinen käsi. No eipä siitä enempää. Mikä sinulla on, jonkinlainen ryijy vai mikä se on? Joo, tää on mun Näytätkö kameralle sen? mulle kulkeutunut tuolta Venäjän kautta. Tää on ollut kuulemma Stalinilla joogamattona. Ahaa. Stalin, oliko hän isäsi kaveri vai onko hän vain oopperalaulu seuruja? Isoisän isoisä oli Stalinin siivooja. Ihanko totta? Kyllä. Niin, kyllä varmaan. Mitä sä arvelisit, mikä tämä kuva tässä on? No se on... Mitähän on ihan Venäjältä suoraan tämä kuva? Kyllä se on ihan Venäjältä. Tässä on nämä venäläiset palmut, niin kuin sä varmaan tiedät, Venäjällä on tosi paljon palmuja. Siellä on juu. Niin, siellä onkin. On, Joo, siellä varmaan siellä Kaspianmerellä tai jossakin. Niin, siellä Mustamerellä. Sä et ole varmaan käynyt koskaan missään ulkomailla. En. Musta tuntuu, että tiedätkö mikä arvoinen tää on? Tää on tämän arvoinen tämmönen. Tästä on tällaisen niinku viuhkan ja tästä jos tää olisi ehjä, niin tästä olisi enemmän rahaa. Okei, tästä on mitään rahaa. Nyt tää on ihan tämmönen.